No niin, hyvät päivät vielä kaikille. Ja nyt ei tule Baager-matsia, nyt ei tule Fanianäriä, vaan nyt kyseessä on Tubajen mittelö. Ja tosiaan kaverista pieni mainostus tähän heti keulille, eli Hyppynaru 21, moni varmasti tietää YouTube-kanavan. Kaverilla on noin 100 filmiä tupeessa, sieltä tulee käytännössä Fiffaa, tulee NRiä ja saman tyylistä hommaa mitä itellä, mutta ehkä sanoisin, että kaveri on huomattavasti parempi kuitenkin editoimaan videoita ja näin poispäin, että ihan järkevää settiä. Ja vanhinta videota mitä kattelin tuossa niin NHL 15 demoa, eli melko lailla vanhaa settiä myös, mutta sanotaan, että pitkän aikaa ollut tupeessa ja osaa varmasti homman tehdä. Ja noin 1300 tilaajaa tällä hetkellä, eli kanava on suurin piirtein samaa koko luokkaa mitä itellä. Siellä nakataan mutta ensimmäinen maali vahingossa. Niin mä laitan tuohon alle linkin, käykää katsomassa kaverin hommat ja laittakaa ihmeessä tilaukseen, jos samantyylinen kanava kiinnostaa mitä mulla on tarjota. Mutta nyt siihen itse peliin, mainostus saa riittää. Saatiin nopea maali tuossa semmonen perusrannari ja se on kaveri saman tien sitten tasoissa, mutta ohjataanko sitten korkealla mailalla. Melkoinen alku, siellä tulee tuo perinteinen viiva ja siellä ollaan ohjaamassa. En nähnyt kaveria kuka oli, mutta Carssoniko sieltä viivalta kävi pommittamassa ja joo, siinä on Nyströmi. Pitäisihän noista kalapuikkoviiksistä tunnistaa, mutta tuli niin nopeasti ja nyt toivotaan, että tuomari ei näytä keskelle. Okei, peli 1-1. Lähdetään ihan uudestaan ja minuutin verran pelattu. Ei päästy alueelle ja nyt kaveri saa tuosta keskialueelta käännettyä hyökkäyksen ja pääsee vetoa paikoille, mutta vetoa sieltä ei lähde. Ja nyt lähdetään Josilla nostaa hyökkäystä, käytetään taas täällä Havlatilla ja sieltä etukulmasta yritetään, se menee kuitenkin huti. Lindenillä saa muutama pyörähykset ja käytetään Blakeillä viivassa ja silloin kun on Blakeillä viivassa niin se on äkkiä yläkulmassa ja 2-1 tilanne. 10 minuuttia pelattu ja aloitus menee aika lailla tasoihin. 2-1 ollaan tosiaan johossa ja nyt kaveri pääsee taas alueelle Johanssonilla ja se on tämä säpää rannari, joka uppoaa sisälle ja peli nopeasti 2-2. Eli johtoasemista ei ole kovinkaan kauaa saatu iloita ja saadaan käännettyä hyökkäys meidän eduksi ja käytetään siellä välikössä, siellä tuli Rickardsi hyvin ja siellä on Josi tulossa seuraavana ja Josi nakkaa säpäranteen vuorostaan sitten ylänurkkaan ja se näytti oikeastaan ihan hyvältä tuo tilanne alusta alkaen. Ja statsit on tässä, eli meillä hyökkäys oli aika laukaukset, syöttöprosentit, aloitusvoitot kaverille 2-6, siinä ehkä se suurin petraamisen paikka ja totta kai tuo puolustuspelaaminen. Pientä harhautusta ja toista puolta tullaan ja nyt avautuu vähän sitä tilaa, mutta ei tarpeeksi. Ja nytkö se pomppii vähän onnekkaasti, on ollut pientä epäonnea tässä pelissä, mutta ei pompi vieläkään. Ja nyt tullaan sitten seuraavaan hyökkäykseen kaverin toimesta ja viivaselta on varmaan tulossa. No ei tuu viivaa, mutta tulee ihan hyvä one-timeri. Se jäi kuitenkin vähän lötsöksi. Ja nyt purkuja taitaa pitkäksi mennä ja kyllä menee. No ei mene. Peli jostakin kumman syystä vielä jatkuu. Ei saada sitä kuitenkaan hyödynnettyä. Nyt kaveri lähtee sitten nousemaan taas eteenpäin. Saadaan tämä kuitenkin poketettua nopeasti pois ja lähdetään Josilla hyökkäämään. Josi sai tänään tosiaan boostin. 91 överi, eli alkaa olla melko hyvänlainen kaveri. Ja vielä se 50 sekuntia ja AV:lla ollaan. Mitä saadaan aikaiseksi? Nyt on paikka, mutta ei riitä Rickardzillakaan potku. Kyllä kaveri on saanut nopean joukkueen kassaan, kun meillä ei oikeastaan ole nopeampaa tässä oikeastaan ollenkaan. Ja nyt tulee taas kaverilta hyvä avaus ja saadaan kuitenkin avattua vielä peli ja pientä hankaluutta, mutta se selvitetään. 3-2 tilanteesta erätauolle ja katsotaan statsit. Ja statsit näkyy tässä. Taas ollaan pikkusen hallittu, syöttöprosentti pikkusen kääntynyt kaverille, vielä ollaan aloituksissa takana, laukaukset on meille ja omasta mielestä ihan pieni hallinta, mutta ei puhuta minkäänlaisesta dominoinnista.
Ja nyt saa aloitusvoitto taas pitkästä aikaa. Lähdetään tällä meidän neloskentällä liikkeelle. Ja se on Kuznetsov, joka häntä tulee. Ja pienet harhautukset. Nyt viiään kahville, mutta ei onnistu. Käytetään siellä viivalla ja nyt vedetään hutikuti kiekosta. Ja Mikke Granlundi yrittää tulla irtokiekolle, mutta Smitti saa se hoidettua. Ja sieltä vielä lähdetään Kuznella. Äsken ei onnistuttu. Mites nyt? Ei ihan riitä. Ja nyt on Carter ja Bosi tulossa sitten on meidän hyökkäyspäähän. Hyvä yritys, ei mene sisään, avataan peli, epäonnistuttaan täysin. Käytetään siellä toisella puolella Mitchellille ja sieltä Smithille. Smithi ottaa kiekko haltuun ja kaveri haki hyvän perstaklauksen siinä, ihan ei osunut, mutta hyökkäys katkeaa. Nyt saadaan kuitenkin kiekko itselle ja YVtä me melkein tässä haluttais vielä, mutta ei ole vielä nyt ohjaus sieltä. Kyllä. Tätä lähdettiin hakemaan. Tämä me saatiin. Kuznetsov käy niittaamassa 4-2. Hyvä ohjaus. Ja sieltä riistoa yritetään. Ei onnistu. Ja nyt tulee kaveri. Hienosti tehty maali. Pikkusen ajointaa sitten itseä ulos tilanteessa ja kaveri rankaisee saman tien 4-3. Ja nyt siellä on se 2 minuuttia vielä kellossa ja tämä meidän pitää kestää. Tää pitää kestää. Rob Blakeillä saadaan haettua ja lähdetään seuraavaan nostaan Sittlerillä. Ei onnistu. Pienet pyörähykset. Ai että nyt ei tietty yhtään mitä lähdetään hakemaan. Kiekko vielä pyssyy meille ja haetaan sitä maalinkulmalta purea. Ei onnistu. Vanhaa aikaista ja kyllä. Tähän se viimeistään ratkeaa. Rickards käy vanhaa aikaisella pyörittämässä Fleurin kahville ja 5-3, 43 sekuntia aikaa. Ja sieltä vielä ihan viimeisiä aloituksia ja tää peli onneksi todennäköisesti voitetaan. Sieltä tulee kuitenkin saman tien todella luokaton syöttö ja Säpäranne on taas tulossa, mutta päästiin siihen jotenkin väliin. Ja taas on kaveria loppuun asti yritetään. Se on hieno asia. Yhtään mitään ei olla luovutettu. 24 sekuntia aikaa ja lähdetään vielä McKinnisillä nostamaan tältä reunaa pitkin. Ei kuitenkaan päästä mihinkään. Käytetään toisella puolella Pysyykillä päästään tulemaan. Yritetään sitä etukulmasta ujuttaa. Ei mene sisälle. Katsotaan päästäänkö vielä vetopaikoille. No kyllä päästään, mutta hutikuti tulloo. Ja vielä riistoa. Ja kiitoksia ehdottomasti Hyppynarulle pelistä. Oli tasainen matsi. Käydään statsit vielä loppuun tähän pikaisesti katsomassa ja ne on tässä. Elikkä just oikeastaan tämän verran oltiin parempia mitä lopputulos näyttää. Ei missään nimessä paras peli mitä on pelannut, mutta onneksi tässä tapauksessa riittävä peli voittamaan tämän matsin. Ja varmasti pelataan vielä tulevaisuudessa uusi matsi kaverin kanssa. Mutta kiitoksia, että katoitte. Painakaa tykkäys, jos olitte tyytyväisiä, että tämä tupaaja tällä kertaa veti pitemmän korren. Ja ei mitään, palataan seuraavan videon parissa. Se on moro.